maali taustalla ja lisää paikkaa. Gardzeek saa tuon tilanteen. Siinä pääsee nyt Fetu Knihti kokeilemaan, mutta Gardzeek kestää tämän ja sitten on vähän jälleen Ahonen Viitala akselilla. Kokemus, nuoruus. Hanskaa tulee ja Viitalahan siellä päästään Ahonenkin, joten... Kato, ne oikein antaa ne poikien painia. Se on oikein eskaloitunut tässä kunnolla. Joo, ei sillä hirvetä intoa kummallakaan välttämättä ole. Voisi jo tuomarikin väliin mennä, että... Yllättävän pitkään nyt antaa linjurit tässä sitten. Joo. Sen näki heti, ettei kummallakaan, mutta se nyt eskaloitus ja tilanne on noin, kun ei kukaan tullut väliin, niin joutunut vähän aikaa siihen Hanskalla ylämään. Pakko oli pakko. Niin oli vähän niin kuin pakko. Roni Ahonen on tässä parissa se kokeneempi. Ikää heti tuli harjoita lisää, kun pikkusen painin jälkeen. Siinä Leevi Viitala ottaa pienen erän. 20-vuotias Pomarkussa syntynyt ässien oma kasvatti. Lähtikö jätkää pihalle tuosta? Aha, kyllä lähtee. 4 minuuttia pelattu ja isompaa tuomiota tuosta nyt jaetaan. Leevi Viitala tosiaan on ihan mielenkiintoinen tulokas. Viime kaudella se liigadebyytti on nähty ja ollut todella kova luu tuolla U20 SM-sarjassa. Kun tässä vielä tuo kamppailutilanne teki muuten liigauransa ensimmäisen maalin IFK:ta vastaan viime kaudella helmikuussa Porissa. Ei se ole oikein tappeluksi voi sanoa. No ei vähän semmoista itäpäivätä asiaa. Sen takia vähän nykysäännöllä, kun näistä on puhuttu, niin eilen nämä hanskat, eilen nämä mitkään, jos tuosta isot jaetaan, niin vähän yllättävä tuomio kieltämään. Joo, ja sinä huomasit alussa, että vaikka se... Nimittäin Tom Laaksonen ei olisi antanut.